Joo, mutta siis noin niin kuin ylipäätään elokuvasta, että mä haluan käydä katsoa sen uudemman kerran tai nähdä sen uudemman kerran. Ja sitten ehkä voi olla, että mielipide jossain määrin muuttuu. En mä usko, että se mitenkään valtavasti muuttuu. Mun mielestä se oli problemaattinen osa. Se ei ollut huono, se ei ollut huikean hyvä. Mm. Niin kuin mun mielestä Force Awakens oli niin kuin kaikkea sitä, mitä mä tavallaan Tähtien sota-elokuvalta odotin. Ja ehkä sen myötä sitten myöskin odotukset oli kasvanut liian isoksi. Mä ymmärrän sen, minkä takia ne ei halua tehdä. En halua toistaa sitä ekaa trilogiaa. Niin. Et siellä on kuitenkin kunnianhimoisia ihmisiä, jotka haluaa tehdä erilaisia juttuja. Se on ihan mielenkiintoista, mutta mun mielestä vaan just se tämmönen harmaan sävyt, nykymaailma, synkeä meininki, niin se ei ihan sit kuitenkaan. Mä en tavallaan Tähtien sodista odota sitä. Mutta elokuvana, niin käsikirjoitus oli mun mielestä hajanainen. Siinä oli liikaa tosiaan semmoista viime hetken pelastusta. Se oli liian pitkä. Siinä oli niin kuin turha viimeinen osio ja siinä oli turha se kantopaito-osio. Eli siinäkin mielessä on ongelmallinen elokuva. Mä en missään tapauksessa tuomitse sitä elokuvaa silleen, että mä heitän sen romukoppaan. Mutta se ei vaan ollut mun mielestä niin hyvä kuin mä. Tai ehkä se olisi näin jälkikäteen ajatellen, se oli varmaan just semmoinen, mitä Rian Johnsonilta sopi odottaa, mutta se ei ollut niin kuin Tähtien sota-elokuvana niin hyvä kuin mitä mä olin odottanut. Joo. Ja mä ymmärrän myöskin sen, mä tietyllä tavalla mä oon vähän kaksijakoinen sen suhteen, mitä Mark Hamill on puhunut siitä, koska hän on osa syy siitä, minkä takia hän ei ole tykännyt siitä, mihin suuntaan lukea on viety, on se, että hän varmasti haluaa olla tämä sankari. Mm. Että siinä on semmoinen tietynlainen niin kuin näyttelijän ego, tai tämä hänen hahmonsa ego tiellä. Mutta toisaalta mä ymmärrän sitä myöskin niin, että hän on varmasti ajatellut, hän on osannut sen verran irrottautua siitä, että hän on ajatellut sitä myöskin, että se irrottaa tätä tämmöisestä perinteistä. Meille on kuitenkin käsitys siitä, että jedien on tarkoitus olla se selkäranka. Kyllä. Ja sitten kun sitä ruvetaan, niin kuin sitä selkärankaa hakkaamaan pikkuhiljaa poikki, niin ollaanko me sitten enää siinä Tähtien sota mytologiassa, minkä me tavallaan tunnemme kotoisaksi. Joo, ja siis toi on, mä ymmärrän ton kyllä tosi hyvin, ja sen takia mä just niin kuin sanoin aiemmin, niin mua kiinnostaisi nähdä se semmonen, sanotaan vaikka se leffa, mikä J.J. Abrams olisi tehnyt, koska se kuitenkin on varmaan huomattavasti perinteisempi tämmönen niin kuin perinteisemmän Star Warsin tekijä. Et Rian Johnson, hänelle on ilmeisesti nyt annettu joku tämmöinen Tähtien sota -trilogia tehtäväksi jo ennen kuin toi tuli leffateatteriin, toi uusin Tähtien sota. Et se on kyllä mielenkiintoista sitten katsoa, että mitä se sillä tekee. Mutta siis se on, mä ymmärrän just ton, että koska toi on se vähän niin kuin se lippulaivatuote Tähtien sodassa. Niin kuin sä sanoit, että se oli mun mielestä tosi hyvä pointti, että siellä on ne sivumaailmat, jossa voi sitten tehdä kaikkea kokeellista, mutta tossa tietyllä tavalla niin kuin pitäytyä siinä semmosessa aika lähellä sitä kaavaa, että mä kyllä ymmärrän sen. Mutta jostain syystä mua ei tosiaan, niin kuin sanoin, että se ei häirinnyt mua sillä lailla, että mulla ei tullut semmoinen olo, että mitä tässä nyt tehdään näille hahmoille, että miksi nämä on nyt tämmöisiä. Vaan että se oli jotenkin, ja se on jännä, nyt kun mä analysoin sitä niin kuin omaa kokemusta, niin se on aika mielenkiintoista, miten sillai jotenkin niin kuin tyytyväisenä sitä tuijottaa jotain leffoja. Ja silloin ei kyllä käy yhtään semmoista, niin kuin, tai se ajatusprosessi menee tosi minimiin, että ei ala miettimään sitä, että niin kuin, mitä tässä on nyt tehty ja minkälaisia dramaattisia ratkaisuja niin kuin yömmäs, vaan että se on vaan semmoista niin kuin puhdasta viihdettä. Niin, ja se on siis, sehän on tietysti hyvä, ja sillä tavalla se on, sillä tavallahan elokuvat on suunniteltukin nautittavaksi. Kyllä. Että kyllähän, jos me ajatellaan sitä, että mikä on huono elokuva, niin tosi huonotkin elokuvat, jos niin kuin rupeaa. Tai mullakin on esimerkiksi se, että kyllä mulla ei ole ihan hirveän montaa kertaa tullut semmoinen olo, että kun mä tulin leffateatterista pois, että mä oon heittänyt rahaa hukkaan. Että kyllähän mäkin niistä nautin, mutta sitten taas mulle on jotenkin näiden vuosien leffakatsomisen ja sitten tämän niin kuin niihin
ylipäätään kriittisen suhtautumisen kautta syntynyt semmoinen, että mä tavallaan teen tuota prosessointia koko ajan. Joo. Ja mä en pysty, on aika paljon semmoisia elokuvia, mihin mä en pysty niinku uppoutumaan sillä tavalla, että mä vaan kokisin niitä ikään kuin katsojana ja sitten miettisin sitä kritiikkiä myöhemmin. Et se on haitallistakin. Ei, se poistaa tavallaan sitä nautintoa, mitä on ollut joskus pienenä niin, esimerkiksi tai nuorena, kyllä, kun on käynyt leffoissa. Mutta mä en pysty niinku tavallaan naksauttamaan sitä pois päältä. Tuleeko sulle semmoista, että jos sä käyt katsoa jonkun leffon vaikka kaksi kertaa, että eka kerta silloin se tommonen niinku ajatusprosessi pyörii, mutta toisella kerralla, kun se on jo vähän niinku pyörinyt itsensä läpi, niin sitten toinen kerta on semmoinen, että sen voi vaan ottaa ja sillä niinku laittaa sivuun. No mulla on ehkä enemmän sitten silleen, että no ensinnäkään mä en ole viime vuosina käynyt katsoa leffoja kahta kertaa. Mulla on ensinnäkin, mulla on aika hyvä muisti silleen, että mulla on niinku aika, että jos mä näen jonkun elokuvan vaikka 5 vuotta sen jälkeen, katson sen jossain jollain Blu-rayllä, vaikka mitä mä oon nähnyt leffateatterissa, mistä mä tiedän, millainen se on noin suurin piirtein, niin en mä unohtanut sieltä juuri mitään. No. Että mulla tulee aika, jää semmoinen aika vahva kuva siitä. Mutta esimerkiksi nyt huomasin ton Blade Runnerin suhteen, että siitä oli kyllä hyötyä. Ja mä luulen, että tämänkin suhteen siitä olisi hyötyä. Että mä en ole myöskään joutunut tavallaan, niin se syy, minkä takia mä oon nyt käynyt pari kertaa katsomassa niitä leffoja, niin on ollut se, että mä oon halunnut selkeyttää itselleni tavallaan joitain niitä asioita, mitä siinä on. Että jotkut asiat, että mä en ole ehkä ensimmäisen kerran pystynyt omaksumaan sitä kaikkea, tai en ole pystynyt keskittymään kaikkiin eri piirteisiin siinä ja muuta vastaavaa. Kyllä. Mutta en mä tiedä, onko se sitten taas tuommoista. Että kyllä mä niinku jotenkin, silloin kun mä käyn toisen kerran katsomassa elokuvaa, niin mä katson ehkä enemmän myöskin muiden ihmisen reaktioita. Että tavallaan siinä teatterissa katson sitä, että milläköhän tavalla nyt mä tiedän, että sieltä tulee nyt yksi semmoinen juttu, joka ensimmäisellä kerralla aiheutti tämmöisiä ja tämmöisiä reaktioita. Niin, no esimerkiksi jos mä menisin Last Jediin katsomaan toisen kerran, niin mä varmaan katsoisin ympärilleen siinä vaiheessa, kun se leija lentää siellä avaruudessa. Että millä tavalla ihmiset tavallaan ottaa sen. Että se kiinnostaa mua. Mutta en mä tiedä, onko siinä sitten muuten semmoista. Joo, kun mulle tuli mieleen vaan toi Dunkirk. Josta meillä varmaan joskus oli aiemmin puhettakin, että kun mä ekan kerran kävin katsoa sen, mulla oli ihan superkorkealla odotukset. Ja sitten mä odotin tietynlaista leffaa, joka oli semmoinen niin kuin jotenkin draamaltaan perinteisempi. Niin sitten se vähän meni ohi siinä, koska mä vaan niin kuin mun aivot koko ajan teki semmoista, niin kuin yritti sillä lailla niin kuin adjust. Pakottaa muottia. Niin, siis sillä lailla, niin kuin, että okei, mitä mä näen, mitä mä sillä lailla, niin kuin, ei pystynyt saamaan semmoista niin kuin jotain niin kuin, ei saanut ikään kuin sillä lailla kunnolla niin kuin semmoista graspia, että mikä tää leffa on, mutta sitten kun tokalla kerralla kävi kattoon sen, niin mä jo mietin ennen sinne menoa sinne leffateatteriin, että nyt mä otan ne kaikki asiat, mitä mä mietin tuossa ekalla kerralla, pistän ne vähän niin kuin sivuun, en mietin tää ollenkaan, ja katon sitä vaan semmoisena niin kuin se on. Ja se oli, toinen kerta oli ihan älyttömän paljon parempi. Mä olin sillä lailla ihan niin kuin, että wow, tää on ihan niin kuin käsittämätön leffa. Ja nyt mä vielä joulumalla katoin sen niin kuin, vuokrattiin se, katoin sen kolmannen kerran, ja se on kyllä, joo, että siinä tommosessa niin kuin, niin, jos mulla itsellä on hirveästi tommosia ajatuksia, se on kyllä totta, että ne vähän haittaa, ellei ne sit ole tosi kliinisiä, tai semmosia niin kuin, tosi niin kuin, semmosia, että niihin ei liity kovin paljon tunteita, että ne on vaan semmosia niin kuin oikeasti ajatuksia, että katsoo jotain tiettyä juttua, ja sit analysoi sitä pikkusen aikaa, ja sit niin kuin pysäyttää se analyysi. Jos joku asia alkaa häiritä elokuvassa, niin sitten se aika pitkälti pilaa sen kokemuksenkin.